Morjesta pamoivaa tyypit. Katsotte kaverinne kanssa videota Facebookista, YouTubesta, niin siinä videolla tapahtuu jotakin aivan käsittämätöntä, uskomatonta asiaa. Ja kaverinne miettii, miten hitosa toi on mahdollista. Tuleeko siinä tilanteessa teillä niin todettua kaverillenne? Kuule, nykypäivänä kaikki on mahdollista. Onkos tuttua? Omalla kohdallani kyllä ainakin on. Totean näin tilanteesta riippuen niin jatkuvalla syötöllä. Mutta jos pilkkua lähdetään viimeisen päälle viilaamaan, niin ihan kaikki ei kuitenkaan ole tänäkään päivänä mahdollista. Ja kysymys kuuluukin, mitkä sitten ei ole mahdollista? Niin, mulla on vaistomaisesti tulee aina todettu, että nykypäivänä kaikki on mahdollista. Mutta no, omalla tavallaan se kyllä pitää paikkansa, mutta jos tarkkoja ollaan, niin ei se aivan pidä paikkansa. Ja mä itse asiassa, mulla alkoi mietityttämään, että mitkä asiat sitten ei ole mahdollista. Hoksasin sitten niin kolme asiaa, jotka ei ole mahdollista. Mietin, että onko niitä neljäkin. Mutta se neljäs asia, jota miettiin, niin se kumautui sitten saman tien. Ja kyseessä on, että nähdäänkö me tuulta. Me tunnemme tuulen ja sehän on tätä ilmavirtaa. Sitä samaa ilmaa, jota hengitämme. Mutta me ei suoranaisesti ei nähdä sitä. Miten me nähdään se? Kattokaa puita. Tai kattokaa lippua lipputangossa, tai pilviä taivaalla. Liikkuvatko ne? Jos liikkuvat, minkä voimalla ne liikkuu? Juuri tämän tuulen voimalla. Puuta aina heiluvat, kun tuulee. Pilvet liikkuvat ilmavirran mukana. Lippu tekee samoin kuin puut. Että joo, siinä mielessä me nähdään tuuli. Joten tuolla periaatteella toteamus, että emme näe tuulta, niin se kumoutui saman tien. Joten sitä ei oteta lukuun. Mutta mitkä sitten on ne asiat, jotka ovat mahdottomia? Asia numero 1. Maailman kuuluu aikamatkustus. Aikamatkustus. Tulevaisuuttahan emme tiedä. Eikä sitä pysty ennustamaankaan. Voi vaan arvailla, että mitä tapahtuu, mitä tulee tapahtumaan. Voi vaan arvailla, että mitä esimerkiksi tulisit tekemään tunnin päästä sen jälkeen, kun olet saanut tämän videon katsottua. Voi vaan arvailla, mitä mä tulisin tekemään tunnin päästä sen jälkeen, kun olen saanut tämän videon edes julkaistua. Tulevaisuutta niin emme todellakaan tiedä, että se on Herran haltuun, että mitä tulevaisuudessa meille käy, tulee tapahtumaan. Taikka sitten niin matkustaminen ajassa taaksepäin, menneisyyteen. Jossain mielessä on kuitenkin ihan hyvä, että niin ei pystytä vaikuttamaan niin kuin menneisyyden asioihin. Vaikka kuinka haluaisimme vaikuttaa menneisyyden asioihimme tai vaikuttaa historiaan. Jos joku esimerkiksi haluaisi estää ensimmäisen ja tai toisen maailmansodan tapahtumasta, niin estää molempia tapahtumasta, niin millainen maailma olisi ilman niitä? Voisi olla niin kuin viimeisen päälle maailmanrauha,
Voisi olla kahta kauheampi kaos. Kaikki vain on mahdollista. Se on vaan mielikuvituksemme varassa, että millainen maailma mahdollisesti olisi, jos ensimmäistä ja toista maailmansotaa ei koskaan olisi ollutkaan. Että me elämme tässä hetkessä ja tiedämme, mitä teemme tällä hetkellä. Minuutinkaan päästä niin emme tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Että kyllä, aikamatkustus ei ole mahdollista. Sitten asia numero 2. Jokaisen henkilön miellyttäminen. Esimerkiksi yksi henkilö on tietynlaista mieltä jostakin asiasta, ja sitten toinen henkilö on taas päinvastaista mieltä samasta asiasta. Koitapa siinä olla samaa mieltä molempien kanssa. Siinä ei ole mitään logiikkaa, ja ei se muutenkaan niin kuin onnistu. Sinäkin oot tiettyä mieltä niin samasta asiasta, ja jos jompikumpi on samalla kannalla kanssasi, niin sä oot hänen kanssa samaa mieltä, mutta sitten niin oot taas päinvastaista mieltä sen toisen kannalla. Näkökulmasta, ja jos yrität olla samaa mieltä hänen kanssaan, niin sitten sä oot totta kai päinvastaista mieltä niin sen näkökulmasta, jonka kannalla olit alun perin. Molempia näkökulmia siinä mielessä ei voi myöntäillä mitenkään. Olet jotakin tiettyä mieltä jostakin asiasta, ja se on niin. Toinen on toista mieltä samasta asiasta, niin hän on sitten toista mieltä. Ja kun ei käy samalle kannalle kanssasi, niin minkäs teet? Aina voi muuttaa mielensä ja olla samaa mieltä niin hänen kanssaan, jotenka silloin niin kääntäisit selkäsi sille näkökannalle, jossa alun perin olit. Se menee aina vain niin. Oot jotakin tiettyä mieltä asiasta, niin oot sitten päinvastaista mieltä toisen kanssa, joka ei ole asian kannalla ollenkaan. Siinä mielessä niin joka ikistä henkilöä ei mitenkään pysty miellyttämään. Se on vaan mahdotonta. Se oli asia 2. Sitten asia 3. Viimeinen hoksaamani asia, mikä on mahdotonta. Elää ikuisesti. Ja tarkemmin sanottuna niin joku tietty henkilö elää ikuisesti. Meistä ei kukaan elä ikuisesti. Harva elää niin yli 100-vuotiaaksi. Ja hatunnosto kaikille heille, jotka elävät yli 100-vuotiaaksi tai muutaman vuoden vaille 100 vuotta. Että 100-vuotiaaksi eläminen on jo niin iso kynnys. Satutteko tuntemaan tai tietämään jotakuta 1000-vuotiasta, 3000-vuotiasta, jne. Ei semmoista henkilöä ole olemassakaan. Mutta sitten jos ajattelee sillä tavalla, että miten me elämme ikuisesti, niin jälkikasvu, omat lapset, siis mitä me jätämme jälkeemme tähän elämään. Kirjailijat, kirjat, ohjaajat, näyttelijät, elokuvat, tubettajat, bändiläiset, artistit, jne. He jokainen jättää jonkun jäljen tähän maailmaan, jota kautta me muistamme heidät aina. Ja siten he elävät ikuisesti. Joku tietty henkilö, niin ei elä ikuisesti. Me jokainen kuolemme joskus, ja se on tässä se pointti. Eli 3. Ikuinen elämä, niin mahdotonta.
nämä kolme asiaa niin hoksasin, kun miettiin tuota toteamusta, että niin nykypäivänä kaikki on mahdollista. No, nykypäivänä kaikki on mahdollista, mutta kaikki ei siltikään ole mahdollista. Se on niin, kuin, niin ristiriitaista ajatella. Mutta siltikin niin piti miettiä tätä päästäkseen kumoamaan omaa toteamus. Että nyt toimitaan niin myytinmurtajana omalle toteamukselleen. Miksi piti päästä murtamaan omaa toteamus? Se on niin kiva todeta, että nykypäivänä kaikki on mahdollista, kun se oikeasti se tuntuu siltä, että nykypäivänä kaikki on mahdollista, vaikka kaikki ei ole mahdollista. Joo, juurikin näin. Mutta joo. Möykkä siellä vaan ihan rauhassa. Joo, täällä on tällä hetkellä ukon ilma menossa parhaillaan. Ja eilen, eli toisin sanoen maanantaina, 13.7. niin ukkonen paukahti viimeisen päälle komiasti. Tai no, en nähnyt itse salamaa, mutta välähti kyllä makiasti ja pamahti komiasti. Lähelle iski. Sanokaa kommenttikentässä, että niin, jos hoksaatte lisää asioita, jotka oikeasti on niin kuin mahdottomia tänäkin päivänä. Ja muussa tapauksessa mä päätän niin tämän videon tähän ennen kuin tästä asiasta niin katoaa pohja ihan totaalisesti. Että niin, palataan seuraavassa videossa taas juttuun. Siihen asti, morjens!